perkele, tää on huono paikka. Tarvii katsoa, saatais tuolta toiselta reunalta seuraavan kerran. Kuinka monta lähtee se vetää tänne? En tiedä, se on puhunut, että ajaa niin paljon kuin pystyy. Tää on helvetin huono paikka, mä en pysy muuten mukana käden kanssa tässä. Kyllä se Sierrakin lähti. Lähti juu, se tuolla on se taulu, ei löydä se tuolla. 170. Mitä siellä oli aika, mä hukkattu just. Hännää huono. 1-4. Eikä tuo nopeasti huittanut. Toi on se.